Tervetuloa seuraamaan TPS Classic-ottelun jälkeistä lehdistötilaisuutta. Täältä meitä Classicista löytyy päävalmentaja Jarkko Rantala ja kentältä Tino Salminen. Ja sitten Tepsistä päävalmentaja Aki Vilander ja sitten Toni Salminen. Kysytään ihan kaksi, Jarkko, että teillä tapahtui pari loukkaantumista tuossa pelin aikana, niin mikä heidän kuntonsa on? No, kohtuu vaikea ottaa kantaa nyt tällä kohtaa. Kumpikaan ei pystynyt pelaamaan pelin loppuun, että jotain siellä on tapahtunut. No ja sitten jatketaan tällä perinteisellä niillä, että pelaajilta nämä päällimmäiset fiilikset. No ihan hyvät fiilikset, että voitto tuli, mutta kaksi erää oltiin aika lapasi, että en tiedä oliko jo ajatukset playoffeista tai muuta, mutta ihan hyvä fiilis nyt, että saatiin voitto alle tuo ennen playereja. No ihan hyvät fiilikset, että pari ekaa erää oltiin kyllä aika paljon parempia kuin Classic ja hyvällä jalalla tuntiin peliin ja viimeinen erä nyt sitten parista mukahduksesta, niin kovat äijät rankaisee kovista paikoista. Et ei olisi pitänyt antaa semmosia. Minkälaista oli pelata sitten omaa veljeä vastaan? No ei siinä mitään ihmeellistä ollut, et en mä edes huomannut välillä, että se oli siellä kentällä. Että on se aika pieni poika vielä. No, eihän sitä nyt sitä toistakaan Salmista huomannut siellä kentällä. Aluksi mä luulin, että se loukkaantui, kun ei sen jälkeen mitään huomioon ottanut. Kyllä se oli nuoruuden into tänään vähän paremmin. Alright. Hei, mites Tino? Millaista oli pelata omaa kasvattiseuraa vastaan? Oli ihan kiva pelata taas. Itse asiassa kerran ennenkin ollaan pelattu. Silloin oltiin Tampereella, mutta nyt oli ihan kiva tulla tänne Karibialle. Ja paljon tuttui katsomassa, että ihan siistiä. Mitäs sitten Toni, kun sut on kesken kauden nostettu tuolta junnuista ihan tänne liikaan pelaan, niin mitäs se on tuntunut? No nopeasti se on kyllä tullut, mutta ihan hyvältä se on tuntunut. Et ehkä pallo on pomppinut sit tarpeeksi hyvin tuolla A-junnuissa ja B-junnuissa, että tänne on saanut mahdollisuuden. Ja siitä ollaan kiitollisia. Pelaajille ei tässä vaiheessa muuta, voitte mennä tappeleen muualle. Kiitos. Sitten otetaan valmennukselta ne fiilikset. No tuossa Tino sanoi ihan hyvin, että kyllähän kaksi erää oltiin kaikkea muuta kuin pelillä ja sitten kolmat erää tehtiin pieni ryhtiliike, että ei tästä hirveästi jälkipolville kerrottavaa jäänyt. No joo, ei tossa niinku mun mielestä Classicki mitään hirveästi eri lailla tehnyt viimeisessä erässä, että meillä ehkä yksi ketju nyt ei pystynyt tänään pitämään sitä tasoa ihan pelin loppuun asti ja muutama semmonen nukahus, suora vapari tilanne, niin pallo seisovan peiton läpi maali, niin siinä on ehkä syy, miksi me otetaan playoffeja ylöspäin. Kalliiksi kävi, mutta viikon päästä tällä ilmeellä ylpeä joukkueen suoritustasoista kuitenkin loppupeleissä ajoittain tänään, niin kyllä tästä hyvää tulee viikon päästä. Tuossa vähän kommentoikin, että mites tosiaan tämän päivän peliesitykset, niin mitäs muutoksia ne vaatii tuollain jatkoa ajatellen? No, meillä se vaatii kaikessa, että turha lähteä luettelemaan, mutta ei tuossa ollut mitään, millä voi playereissa pärjätä. Haluatkin vielä lisää? Ei tarvitse. Mitäs sitten toi tuomaritoiminta tänään? Siitä tuntuu olevan paljon sanottavaa. No ei ole tapana ollut aikaisemminkaan kommentoida näin, niin ei ole aihetta nytkään. Ensi lauantaina pelataan ja sitä odotetaan. Oliko tässä pelissä jokin yksittäinen tekijä, mikä päätti sitten sen näin? Tarkoitat lopputulosta? En mä tiedä. Ehkä se, että tietyllä tapaa kahden kentän peluutus sitten, kun oli aika hidas vauhtinen peli, niin se saattoi vähän meitä auttaa. Ja ajattelin jo vähän aikaisemmin, mutta sitten kolmanteen oli pakko tehdä, kun loppu pelaajat muuten. Vastoinkin 7, me tehtiin 5. Kyllähän se niinku siinä aika lailla. Kun maalintekopelistä kyse, niin heitä löytyi tänään enemmän kykeneviä jätkiä. Aki, tosiaan runkosarja päättyi nytten, niin mitäs tästä sitten eteenpäin? Pieni huili, ensi viikolla 6 tapahtumaa. Ja sunnuntai-iltana todennäköisesti alkaa sitten tulevan vastustajan perkaaminen, että antaa äijä vähän aikaa tyhjentää hattua ja lyö jäitä kypärää. Tuossa oli viimeisessä erässä muutamalla jousi aika kireellä siellä, niin saadaan nyt uudella energialla uutta viikkoa kohti. Kiitos tosi paljon molemmille joukkueille ja Classicille hyvää kotimatkaa ja tsemppiä jatkoon. Ja Tepsin kanssa palataan sitten myöhemmin.